Nyt saa vihdoin minäkin kokea sen, kun kaikki nauraa päin naamaa. Se näytti siltä, että se alkaisi kohta itkeä. No voi kumpa olisi alkanutkin. Se olisi kruunannut kaiken. Se kuulostaa tosi empatiakyvyttömältä ollaksesi entinen kiusattu. No säälimään, kun sitä pitäisi ruveta. Siltä kipu elämästä helvettiin. No ei. Vaan mietit, että onko tollasen matskun näyttäminen slaillista. No äitikin vikisi ihan samaa. Mut mä ottaisin sakot vaikka siitä hyvästä, että mä pistin sen ämmä hiljaiseksi. Mä luulen, että me sovittiin, että me pelataan reilulla pelillä. Joo, no mä muutin mieleni, kun se rupesi aukoa päätänsä. Mä tein ihan oikein. Enkä mä kadu mitään. Moi! No! Miten se vaalitilaisuus meni? Tosi hyvin. Mä oon periaatteessa voittanut ne vaalit jo. Ootpa sä itse varma. Te taisit todella vakuuttaa muut lukiolaiset. No kaikki oli samaa mieltä, että kiusaamisen pitää loppua. Koulusta pitää tuoda turvallinen ympäristö kaikille. Mä oon tosi ylpeä susta. Sä taisit just tehdä maailmasta pikkusen paremman paikan. No niin, tätä se meidän päällikkö saapuu. Sitten mä näin ekaa kertaa, että Mira niinku jäi hiljaiseksi. Kiitti. Mistä sait se videon? Se oli ihan huikea. No mä vaan satuin oikeaan paikkaan oikeaan aikaan. Mä tein ihan sellaista pikkuriikkistä vaaligalluppia. Musta tuntuu, että Mira ei kyllä enää saa yhtään ääniä. Et sä oot periaatteessa voittanut. Oot sä tosissas? Joo, joo. Sä tietää itekin jo hävinneensä. Se ei ole sen kun tunnet. Ai ei. Toivottavasti se vaihtaa ihan kokonaan kouluun. Mut sä oot mun sankari. Siis sä ansaat sit jonkun mitalin. No älä nyt liioittele. En niin. Muistaks kun Mira kyykytti mua siitä automaatiotusta. Kerrankin joku uskas sanoi sille jotain vastaan. Tää on jotenkin niin oikein sille. Näin, ole hyvä. Kiitos. Moi. Moi. Mitäs sais olla? Yksi latte. Okei. Okay. Hei, mä tarjoin kämpikselle. Mä tuon sen sit pöytään. No kiitti. Sä et ollut koulussa. Siis et sä vois syyttää mua sun rikoksista. Hän kasvoi aikuiseksi neljä tappiossa. Sä oot hirveä. Kato peiliin. Mä yritin itsariin sun käytöksen takia. Taas kun sä juokset karkuun. Anna mua olla. Et tiedä mitään mun elämästä. Tässä on sun latte.